Kuljen takaisin työpisteelleni välikausitakki edelleen päälläni kahisten. Itse asiassa huomaan, että äänestä päätellen moni muukin työntekijä on saanut saman idean ja kuulostammekin jonossa etenevältä kadunlakaisemispartiolta. Jännitän ennen työpisteelleni saapumista, että ketä paikkani ympärillä istuu, mutta perille saavuttuani helpotun huomatessani, että pisteeni ympärillä on omia työkavereitani. En ollut saanut varattua kaikille yksityisiä työtiloja tälle päivälle, eikä tätä koskaan odotetakaan paikkojen varaajalta, joten osa meistä on tuomittuja istumaan avotilassa, suoraan sipaikan loisteputkivalojen loisteen alapuolella. Huomaan etäämällä erään työkaverini ajavan valoja taittavaan paneelipäähineeseensä uusinta software-päivitystä. Välittömästi oman paikkani vieressä istuu eräs työkaverini, jonka olen tuntenut jo sosiaalityön opiskeluajoista alkaen, ja jonka kanssa olimme samalla vuosikurssilla vuosikymmeniä sitten. Huomaan hänen puhuvan paikkansa välisermin yli jonkun toisen organisaation työntekijän kanssa. Keskustelu on äänensävyjen perusteella raskaasti ja vaikeasti etenevä, ja pian erotan sanoja seasta. Työkaverini ei saa järjestettyä asiakkaalleen tarvitsemansa yhteistyön muotoa, koska toisen henkilön mukaan heidän organisaation tietyt kriteerit sekä myös perhekeskuksen yhteiset pelisäännöt 34, 101 ja 155 eivät tätä salli. Keskustelu päättyy ratkaisemattomaan ja tämä toisen organisaation henkilö kävelee pois paikalta. Työkaverini kääntyy puoleeni. Käyn hänen kanssaan lyhyen keskustelun äskeisestä tilanteesta sekä myös aiemmin olleesta tiimikokouksen sisällöstä. Nautin näistä keskusteluista hänen kanssaan, mutta toisaalta ne ovat hankalia. Hän on intellektuaalisuudessaan aggressiivinen ja sosiaalisen kanssakäynnin sijaan hän usein kokee tarkoituksekseen takoa vastapuoli teoreettiseen nöyrtymiseen niin suurella skolastisella ryöpytyksellä kuin vaadittua, olkoon kyseisen ryöpytyksen argumentit kuinka eklektisistä lähteistä vedettyjä tahansa. Toisaalta ihailen sitä, miten hän leijailee ilmassa kuin kaunis lastensuojeluperhonen, jonka teoreettinen tykittely muistuttaa siiveniskujen tahtia ja niiden aiheuttamaa liikettä, auttaen häntä lentämään meidän perhekeskusmullassa möyrivien matojen yläpuolella. Hän on erilainen kuin monet muut työkaverini, josta monet vaikuttavat olevan hyviä ja kunnollisia ilman oikaisua. Valitettavasti perhekeskus jauhaa tällaiset jälkimmäisen kaltaiset ihmiset kappaleiksi tai viimeistään ryhtyy muuttamaan heitä vuosikausien saatossa. Olen kuitenkin myös huolissani vanhan työkaverini voinnista. Muistan edelleen, että minulla on hermoenergia 40 wattia, joka ei ole missään nimessä tarpeeksi. Olin kuitenkin nähnyt tänään aamulla työkaverini wattienergiamäärät hänen profiilistaan Sipaikan työpaikkaverkossa. Jokaisella työntekijällä on nimittäin oma profiili Sipaikan tietojärjestelmässä. Sieltä näkyy monia tietoja työntekijäkohtaisesti. Oma organisaatio, tehtyjen tilastointien määrä, kuinka monta astianpesuvuoroa ja työnohjausta on jättänyt välistä vastoin velvollisuuksia ja niin poispäin. Sieltä näkyy myös työntekijöiden energiamäärät, jonka jokaisen oma työntekijäsääteinen älykello lähettää reaaliajassa Sipaikan tietojärjestelmään. Tiedän, että hänellä oli hermoenergia käytössään vain noin 12 wattia. Aikuiselle ihmiselle kukaan ei voi sanoa, että milloin pitäisi luovuttaa, eikä hänelle ole hyötyä kehottaa jäämään sairauslomalle. Hän on kuitenkin viimeinen niistä työkavereistani, joiden kanssa tulin perhekeskukseen, kun se aikoinaan perustettiin. Kaikki muut, jotka tähän teknototaliteettiin kanssamme astuivat, ovat jo siitä poistuneet. Yllätyksekseni työkaverini normaali hyökkäävän jännittynyt olemus kuitenkin muuttuu ja hän silmiin nähden rentoutuu ja valahtaa hieman alaspäin. Aivan kuin lastensuojeluperhonen olisi lopettanut lentonsa ja laskeutunut aidanseipäälle, vetäen siipensä lepoasentoon. Hän ottaa esille hetken hiljaisuuden jälkeen, että aikoo hakeutua sairauslomalle. Hänen normaali terävä ja nopea äänensä on myös muuttunut. On kuin puhuisin Muumilaakson leppoisalle satuhahmolle, jonka ääni muistuttaa sulannutta jäätelöä. Hänen tummat, lattian suuntautuneet silmänsä ovat isossa kontrastissa Sipaikan loisteputki-valohelvettiä vasten. En vastaa hänelle mitään, vaan elehdin hyväksyvästi. Haluan tällä tuoda esille jotain arvokkuutta. Sanoille ei ole tarvetta.
mutta pelkään myös, että jos sanon jotain, niin hän tarttuu johonkin sanaani ja hetki sitten loppunut ryöpytys alkaa taas uudelleen. Silmieni kuivuus ja särky tuntuvat käyvän normaalia hankalammiksi sietää. Päätän nostaa ylös ja lähteä lounaalle, koska samalla pääsen hieman hämärämpään osaan avokonttoria ja kello on vielä niin vähän, että ruokailutila on luultavasti vielä tyhjillään. Valoteho tässä osassa avokonttoria on kai sama kuin muissakin sipaikan osissa, mutta tämän rakennuksen osan seinät ovat vitivalkoiset, joten ne kai vahvistavat entisestään loisteputkien teräksisen kirkasta kajastusta. Silmäni tuntuvat särkyvän hetkellä millä hyvänsä tämän valon takia. Työkaverini ei halua lähteä kanssani lounalle, josta olen totta puhuen hieman helpottunut. Kun saavun takki päälläni kahisten kanttiin, niin on se jo kuitenkin melkoisen täynnä. Lämmitän itselleni kurpitsakeittoa ja istun pöydän äärelle syömään. Lounas on päivän paras hetki. Mietin äskeistä työkaverini avautumista siitä, että hän ei saa ajettua lapsensa asioita sipaikan eri organisaatioiden kanssa, koska erilaiset kriteerit ja yhteiset pelisäännöt estävät sen. Tätä enemmän minua kiinnostaa kuitenkin juuri nyt lounas ja se, että saan vatsaani täytettä. Työkaverini kaikessa intellektuaalisuudessaan lähtee aina uudelle kierrokselle sen suhteen, minkä minä olen jo hyväksynyt aikoja sitten. Perhekeskuksissa, myös sipaikassa, motivoidutaan aivan toisenlaisista asioista kuin mahdollisimman sujuvasta ja mutkattomasta yhteistyöstä asiakkaan parhaaksi. Vatsan täyttävä lounaskin on sitä tärkeämpää. Kaikki asiat, jotka liittyvät vatsan seutuun, ovat sitä tärkeämpiä. Eräät vääräleuat kutsuivat vuosikymmeniä sitten perhekeskuksia persekeskuksiksi, vaikka nimityksenä se on kenties mauton, ja tätä nimitystä käyttäneiden piruparkojen kohtalosta ei ole tarkempaa tietoa, piilee kyseisessä pilkkanimessä kuitenkin eräs rakenteellinen totuus. Kaikkien perhekeskuksissa työskentelevien ihmisten tiedostamattomiksi motiiveiksi on nimittäin vuoteen 2044 mennessä nousseet vatsan seudun toimivuus ja nautinnot ja näistä asioista motivoitunut toiminta, joka näkyy kaikkialla. Se näkyy tarpeessa nauttia apteekin reseptillä tai ilman saatu stimulantti piristämään heti aamusta. Se näkyy vaatimuksessa saada sähkötupakan tai vanhanaikaisen mahorkan savu mahdollisimman sujuvasti ja estettä keuhkoihin. Se näkyy suunnittelussa mennä lounastamaan ahtaaseen ruokailutilaan joko etuajassa tai sitten myöhään. Se näkyy pakkomielteisessä suhtautumisessa astianpesukoneen toimintaan ja sieltä saataviin puhtaisiin ruoka-astioihin. Se näkyy jääkaapin rajallisen säilytystilan kontrolloimisena, vahtimisena ja ruokien unohtamisesta seuraavana tuomitsemisena. Se näkyy arvioinnissa sen suhteen, että käyttääkö vessaa tarpeidensa vai asiakaspuhelun tekemiseen. Se näkyy orastavassa refluksi- ja närästystaudissa, kun keholta loppuvat keinot kesken suhtautua sipaikan lukuisiin vaatimuksiin. Se näkyy kaukaisina ryöstöreissuina toisten tiimien herkkupisteille ympäri perhekeskuksen käytäviä ja sokkeloita. Se näkyy epäergonomisessa työpöydässä, joka painaa vyötäröä. Se näkyy kahvitaukojen runsaudessa ja siinä, että toisten tekemisiä voi kommentoida kovaan ääneen vatsanpohjiaan myöten ja päälle vielä nauraa niin, että sisuskalut hytkyvät. Se näkyy huonon huoneilman takia hengitysteihin kertyneenä limana, joka on ryittävä sieltä ulos. Lopulta se näkyy siinä autuudessa, kun saa varattua itselleen yksityisen työtilan, jossa voi vihdoinkin salaa pieraista. Toden totta, perhekeskuksien piti olla perheelle tarkoitettujen palveluiden moniammatillisen yhteistyön yhteenliittymiä. Perhekeskuksista tuli kyllä yhteenliittymiä, mutta se ei ole asiakkaita palveleva moniammatillinen yhteenliittymä, vaan eräänlainen vatsan seutua palveleva ruumiin toimintojen solmukohta, joka motivoi ja determinoi työpaikan sosiaalista toimintaa. Perhekeskus on kuin jättimäinen pneumogastrinen hermo, jonka toimivuus ja rauhoittuneisuus riippuvat vatsan seudun tyytyväisyydestä. Mieleni palaa hetkeksi perhekeskuspsykoosiin sairastuneisiin lukuisiin lastensuojelun sosiaalityöntekijöihin,
jotka psykoottisessa kohtauksessaan ovat viimeinkin kohdanneet työssään ratkaisemattoman konfliktin lapsen edun ja perhekeskuksen edun välillä. Tämä kyseinen konflikti on toden totta ratkeamaton. Lastensuojelun sosiaalityön tekeminen ja lapsen edun ajaminen vaativat perhekeskuksen rakenteelta sellaisia asioita, että ne yksinkertaisesti ajavat perhekeskuksen ummetuksen omaiseen tilaan. Asiakkaansa asioita ajava lastensuojelun sosiaalityöntekijä tekee työtään teknokraattisessa suolistossa, jonka toimivuuden puolesta puhuvat argumentit ovat samalla tasolla siellä syntyvien kaasujen kanssa. Tässä hyvien fiiliksien karkelossa hankala ja vaativa asiakaskeissi on kuin pahanmakuinen ja kitkerä vihannes, joka pitää sylkäistä pois ennen kuin se aiheuttaa vatsanväänteitä tai pahimmassa tapauksessa ruokamyrkytyksen.